Moi, minä lupasin, että tänään tulee vielä videota tästä Dawnfallista, niin nyt minä teen sitä. Sitä on vaikeaa tehdä yhdellä kädellä. Se on siis tällainen peli. Ei kummosempi. Hitsit. Netti ei toimi. Mä keskeytän siksi aikaa kun netti. No niin, ja nettikin rupesi taas toimimaan. Eikä siis on tällainen. Se on tällainen peli. Tässä on tällaisia. Ups. Zoomausnappi. Kaikkia materiaaleja, vähän niin kuin Minecraftissa. Täällä on tällaisiakin. Sitten mitä vaikka C4. Katoskani. Sitten laaseri. Se räjäyttää. No pistäkää tiedotetta, jos haluatte lisää, jos haluatte tätä videota. No, mutta muistakaa, että tässä ei ole loputtomia. Tässä mistä kirja? Tässä Merkuurin alla näkee, kuinka paljon tilaa teillä on.